Moikkelis moi taas kaikille. Eikö meinasin vaan, että kun mä ajattelin alkaa tekemään jotain siis niinku näytelmäsarjaa niin sanotusti. Eikö meinasin vaan, että olisiko kellään mitään ajatuksia niinku miten sen tehdä. Et kun siis mulla on ihan sairaan huono kamera. Et sille ei varmaan viiti. Ja sit puhelimen kamera on vielä huonompi. Että mä nyt en tiedä, kun varmaan mun peli ei lainaa. No, ehkä joku kaveri saattaisi lainata jotain kameraa, mutta siis missä mä sen kuvaan? Ja jos mä haluan jotain iltakohtauksia, vaikka jossain metässä, niin miten mä sen voin tehdä, jos ei ole vaikka mitään valoa? Miten mä sen teen? Et mä en tiedä niin ihan oikeasti. Joo, mut kumminkin. Siis viimeksi kun mä näytin niitä mun korviksia, siinä sai puuttuu yhdet korvikset. Mä pidin näitä mun veljen rektiukissa. Mä oon hieno. Sanotte te mitä sanotte, mä tykkään. Mut joo, eli ja sitten niinku multa kysyttiin, että mistä mä ostan vaatteen. Mä en tiedä. Mä ostan Seppälästä, H&M:stä, tuo kuivi on H&M:stä. Ja älkää kysykö miksi mä pidän sisällä huivia, täällä on kyllä. Joo, ja sitten muistuuko että minkä merkkisiä mun hupparit on. Kolme versio. Joo. Ei mulla varmaan mitään asiaa voi tässä olla. Ai niin. Ja sitten ei tule mitään. Vähän kerroin jo, että mulla on Samsung Galaxy Y. Huononlaatuinen puhelinpyydättöseni. Ja joku silloin joskus niin kanssa, että onko mun lemmikkejä. Joo, 1 koira, 5 kissaa. Nimiä en viiti kertoa. En tiedä miksi. Mä en vaan viiti. Ettei kukaan sitä eläinten takia tunnista mua. Mut joo. Ei tässä ole oikeastaan muuta. Että tästä on nyt aika lyhyt video. Seuraava video on vähän pidempi. Ja tilatkaa mun toinen käyttäjä LPS Muru. Mut joo. Nyt mulla on vähän kiireet tästä